Jonne Virtanen, joukkue on treenannut nyt alkukaudesta tuolla Raision jäähallissa ja nyt on vihdoinkin siirtynyt tänne kotihalliin tällä viikolla, niin miltä tuntuu painaa tuolla omalla kotijäällä? No ihan hyvältä, ei tarvi tuota välireissata. Jää on vielä ollut vähän haasteellinen, mutta eiköhän se siitä parempaan suuntaan myös sekin. Mites keskiviikkona tulee norjalaisjoukkue Luranskog, joka pisti aika paljon hanttiin tuolle tsekkiin hallitsevalle mestarille, niin millainen matsi tulossa keskiviikko? No ei kiva päästä pelaa pisteistä taas. Varmaan on viime vuonna vähän päässyt yllättämään, että housut kiintuisi nuo norjalaiset, niin ei jäädä siihen, tällä kertaa siihen miinaan. Varmaan kova peli tulee. Onko tuttu joukkue vastassa? Onko siellä jotain tuttuja nimiä? No ei ole, en kyytiä yhtään ketä pelaa. Yksi kaveri pelasi joskus, mutta kai sekin on lopettanut. Sitten loppuviikosta lähdetään tsekkeihin, niin millainen reissu siellä on tulossa? Hallitseva tsekin mestari tosiaan vastassa. No joo, sielläkin on vastassa kova joukkue. Luulen, että tulee erittäin hyvä reissu. Niin